tänään on jälleen yksi upea leftover-päivä, kun tehdään ramenito, eli tämmönen raameneista valmistettu burrito. Ja mulla jäi tosta viikonlopulta yli kaiken näköistä ruoka-ainesta ja ajattelin, että teen tämmösen pienen iltapalan itselleni. Tossa on vähän vajaa 100 grammaa jauhelihaa, sitten kaiken näköisiä kasviksia, mitä mulla on täällä. Sen lisäksi tietenkin kun tehdään burritoa, niin tehdään pieni guacchi tonne väliin. Ja muutenkin käytetään raikkaita, reheviä raaka-aineita, eli siinä on pikkasen tämmöstä salaattia. Sitten päälle vielä vähän cheddaria ja creme fraiche, niin eiköhän me saada hyvät setit aikaa. Ja burritohan on mitä mainion leftover safka, koska sinne väliin voi hänkeä ihan mitä itse haluaa. Aloitetaan homma leikkaamalla vähän paprikaa. Eli tosta vaan tehdään tämmönen paprikan levy. Siihen vaan työtasolla ja pientä suikaletta. Sitten suikaleet näin päin tähän. Ja tosta on helppo tehdä pientä tällaista kuutioa. Näin. Sitten tehdään sama sipulille, eli pientä kuutioa. Muutama valkosipulikynsi. Noin. Pannu kuumaksi. Oliiviöljyä pannulle. Kasvikset ineen. Sitten pyöritellään näitä täällä joku 5 minuuttia. Maustetaan suolalla ja pippurilla. Voidaan heittää pieni chilijoukkoon. Voidaan heittää jauhelihat ineen ja sekoitellaan ne tänne mukaan. Ja nyt täällä taustalla nuudelipaketti auki. Ei muuta kuin kuppiin, vettä perää, kiehuvaa sellaista tai kuumaa. Pari minuuttia kanne alla. Jauhelihan sekä on valmis. Tässä välissä avokaado 4 osaan. Tchadam. Kuoritaan. Mortteliin. Limemehua mortteliin. Jalapeno. Mä otan nää siemenet nyt veks. Ja pieniä kuutioita sinne vaan. Korianteria kääritään kuin Snoop Doggin konsanaa. Pieni suola ja sitten tehdään guacchia. Super easy, super fresh. Maistetaan. Oh yeah. Tosta vähän kevätsipulia. Pistetään tää sivuun. Tässä välissä vähän siivousta. Käydään valuttaa nuudelista vedet pois. Sinne vaan nuudelit ineen. Maustehässäkät mukaan. Sekoitellaan nuudeleita. Ah, tää Samyangin nuudelien tuoksu. Aivan the best. Ai niin, meinas unohtua jäävuorisalaattia. Uloimmat kerrokset pois. Mä otan tosta vaan muutaman tällaisen lehden. Käydään vähän pesaseen. Leikataan pieneksi. Jäävuorisalaattia, kevätsipulia, paljon vihreitä. Sitten liesi kuumaksi. Voit käyttää myös pannua toki tässä hommassa. Tai mikroa tai ihan mitä vaan. Mä tykkään näistä tortilloista, kun nää on tosi isoja. Mä annan vähän väriä tässä tulella ihan nopeasti. Joka puolelta. The best. Sitten voidaan alkaa täyttää meidän tortillaa. Hyvä burrito tulossa, eli tonne ensin jauhelihahässäkkää, sipulia, salaattia, nuudelia. Guacamolea. Ranskan kermaa. Tuliko taas niin sanottu ylitäyttö? Kokeillaan. Onneksi nämä on isoja nämä tortillat.
Hyvin meneekin. Hyvin meneekin. Noin, mahtava paketti. Sitten vaan kunnon tulet kuumalla pannulla. Pinta hitsataan kiinni. Sitten käännellään. Oh yes. Ja sieltä burrito. Hyvännäköinen pökäle. Ja ei muuta kuin tuoreena auki. Ja kattokaas tätä. Onko hyvännäköistä? Hei, come on. Ja siinä käsillä makaa ramenito. Ramen burrito. Todella maukkaan näköinen. Nyt mä otan heti haukun, koska mulla on nälkä. Toi samyangin mausteseos. Guokki. Kaikkien näiden kasvisten raikkaus. Ihan älyttömän hyvää. Unohdin muuten juuston täältä. Mutta ei se sitä kaipaa. Oikeesti todella veikiä ateria. Tää oli jotenkin parempaa, mitä mä osasin odottaa. Mä tosiaan hotkasin ton pökäleen ihan yköisellä tosta. Ja täytyy sanoa, että tää Bulldogin mausteseos toimi erittäin hyvin tossa. Noiden kaikkien vähän kevyempiäkin makuja joukossa. Crème fraîche, guacamole ja sitten se jauhelihakastike ei ollut mitenkään hirveä överisti maustettu. Sitten paljon kasviksia ja muuta. Niin tää ei tuntunut niin tuliselta kuin normaalisti. Tuli vaan se hyvä hot chicken flavor ramen sieltä. Mä oikeesti suosittelen testaa tätä. Ja rehellisesti mulla meni kuvauksineen kaikkineen noin 25 minuuttia. Mä väitän, että aterian saisi tehtyä 10 minuuttiin. Piste. Mutta joka tapauksessa tää oli tällaista hömppää tällä kertaa. Ja testaa tällaista ramenitoa. Tää on jännä konsepti. Kiitos erittäin paljon, jos katsoit tänne asti. Pysykää kaikki terveenä, ei muuta kuin seuraaviin seikkailuihin ja seuraaviin jaksoihin. Ja tää oli 12.5. Adios! Joo. Mitäs tässä? Helvetin hyvää oli. Nuudeleita jäi vielä vähän tänne. Onhan nää hyviä näinkin, mutta koittakaa ramenitoa. Erittäin hyvää.